pelaajat. Ehkä ainoa asia, mihinkä ei voitu vaikuttaa, oli juuri tämä junaliikenne. Ja siinä kävi vähän pientä myöhästymistä, mutta pääasia pelaajat tuli paikalle, niin kuin Maxkin mulle viestitteli tuossa aikaisemmin illalla, kun vähän siirrettiin näitä. Ja minä olen siis Stefan Selberg, ja ehkä tiedätte, tunnette, tai sitten ei. Mutta tämä koko touhu alkoi siinä pimeänä marraskuisena iltana 2017 kaksi kaverusta, joka niin ikään rakastaa tätä ja on rakastanut teini-iästä lähtien tätä meidän huikeeta lajia. Istuu autossa ja miettii matkalla, pelimatkalta kotiin, että mitä voitaisiin keksiä, jotain semmoista erilaista ja vähän nostaa pelaajille tätä tasoa ja kaikkea. Ja täällä ollaan nyt tänään. Mutta se lähti vaan siitä ideasta. Sen jälkeen me ollaan siis tarvittu kyllä semmoiset määrät apukäsiä, talkooporukkaa. Ja se määrä työtä, mitä ne on jo tähän asti tehnyt, niin on ihan jotain käsittämätöntä. Nämä on noussut 1,5 päivässä nämä kaikki touhut tänne aika lailla hienosti. Ja mun mielestä annetaan aplodit talkooporukalle. Ja pidemmittä puheitta palaan vielä asiaan, mutta mä annan puheenvuoron nyt Visit Vaasaan ja myös tietysti koko Pohjanmaan El Jefeille, eli Max Janssonille. Ole hyvä. Opsista, se on kännykkä, mutta se on iPhone toimii välillä. Hei! @sm.fi 10 tuntia, 10 minuuttia, 53 sekuntia, niin se alkaa. Hei, omasta puolesta todella mahtavaa kunnia sekä Vaasan kaupungin, Vaasan seudun ja Pohjanmaan puolesta, että te olette uskaltaneet tulla tänne. Ja mä oon ymmärtänyt niin, että se tärkein ei ole pitää hauskaa, se tärkein on pitää hauskaa ja voittaa. Niin saatte nyt itse päättää, missä olette, mutta meidän puolesta niin pitäkää tollekin hauskaa ja tää on ilo nähdä yli 190 kilpailua koko Suomesta täällä. Suomen aurinkoisin kaupunki. Pitää vielä paikkansa, mutta mä tsekkasin tilastoja. Jos joku väittää, niin nähdään baarissa 2:30 jälkeen. Todella tervetuloa tänne. Pitäkää hauskaa, hyvät matsit. Ja muistakaa, yhdessä häntä tätä tehdään. Tervetuloa! Joo, ja otetaan nyt tässä vaiheessa pikku malja. Tervetuloa! Otetaan! Skol! Mut sitten siirrytäänkin tähän tärkeimpiin hommiin. Jos nyt tätä tärkeämpää voi ollakaan, niin käydään läpi sitä, millä saadaan nyt nämä kisat menemään niin kuin halutaan, ei pelata keskellä yötä ja niin poispäin. Nämä pääkriteerit, ja siitä pitää nyt sitten pienen puheen meidän legendaarinen lärvi Markus Laurila siis, joka on kisajohtaja täällä hotellin puolella. Ole hyvä. No niin, kiitoksia ja tervetuloa tänne. Minun puolestani on hieno nähdä, että on näin paljon porukkaa paikalla. Se, että meitä on näin paljon, niin aiheuttaa omat haasteensa meille. Kaikki pelit on aikataulutettu ja tarkoitus olisi niissä pysyä, etenkin kun meillä on TV paikalla. Ja lähdetään tästä aikataulutuksesta ja sen merkityksestä nyt sitten liikenteeseen. Eli huomenna aamu. Kun pelit on merkitty alkavaksi kello 9, niin se tarkoittaa sitä, että pelit alkaa kello 9. Ennen sitä on hoidettu lämmittelyt, haettu vedet, haettu kahvit, haettu sämpylät, kasattu kepit, lämmitelty ja tehty kaikki muukin tänne. Käyty tyhjennyksellä tai täytöllä. Se ei tarkoita sitä, että kun kello tulee 9, niin marssitaan paikalle, käydään hakemaan nämä kahvit, sämpylät, vedet, marssitaan pöydälle, kasataan kepit,
lämmitellään pari pakkaa ja sitten muistetaan, että täytyy käydä vessassa. Näin se nyt on. Elikkä pelit alkaa silloin, kun siellä lukee, eli aamulla kello 9. Sen jälkeen, kun nämä pelit on aikataulutettu, niin me oletamme, että pelaajat, tai me vaadimme, että pelaajat on paikalla puoli tuntia, 30 minuuttia ennen kuin se kellonaika, milloin se peli alkaa. Eli jos on merkattu, että 10.30, niin 10 täytyy olla paikalla. Me aletaan silloin sitten kuuntelemaan pelejä, jos ne on mahdollisia. Kaikilla pöydillä on tabletti, johon merkitään sitten aina erät. Ja kun se peli päättyy, niin voittajan on merkattava tänne se viimeinenkin erä. Ja sen jälkeen tultava ilmoittaa meille kisatoimistosta, että minä voitin. Jolloin me saadaan kisatoimistosta katkaistua se peli. Meillä on aamulla ekalla kierroksella, meillä on myöskin paperiset versiot ottelupöytäkirjasta, jotka täytetään ja tuodaan meille. Tää sen takia, että me nähdään, että varmasti että kaikki nämä elektroniset systeemit toimii. Se toimii niin sanottuna backupina. Jos kaikki menee ok, niin me luovutaan niistä. Sen jälkeen kaikki toimii niin kuin näiden tablettien kautta. Se, millä me sitten pidetään näitä kisoja myöhemminkin aikataulussa, niin ainoa tapa, millä me pystytään siihen oikeastaan vaikuttamaan, on kellottajat. Nämä kellottajat ovat vapaaehtoisia. He eivät toimi tuomarina. Eli jos te tarvitsette tuomarin sinne pöydälle, niin vaikka siinä esimerkiksi olisi kellottaja, te ette pyydä häntä kellottaa, otatte joko kumpikin pelaaja hyväksyy jonkun toisen pelaajan, joka tulee sitten tuomaroimaan sen tilanteen, tai tuutte kysymään kisatoimistosta, jolloin sieltä tulee sitten ihminen tuomaroimaan sen tilanteen. Jälkikäteen näitä ei juurikaan sitten tuomita, tai jos ne tuomitaan, niin tuomitaan pääsääntöisesti lyhyen eduksi, koska ei voida todentaa virheen tapahtuneen. Samaten sitten, jos teille tulee jonkinnäköinen pieni tunnekuohu, esimerkiksi kellotuksesta, niin tulkaa juttelemaan mulle. Mä sitten otan vastaan palautteen iloisesti. Meille tulee tänne vesipisteitä, joista saa hakea sitten vettä. Mutta kaikki tämmöinen, jos haetaan vettä, käydään vessassa ja muuta, niin se tapahtuu erien välissä. Kesken erään ei lähdetä mihinkään. Meillä myöskään ei ole käytössä timeouttia. Lyhyet vessatauot on tietysti sallittua ja suotaviakin, että pysyy jalat kuivina. Mennään vuoroaloituksilla. Ja sitten muistetaan vielä nämä muut säännökset, eli kun muistetaan, että näille pelialueille tänne, mitkä on selkeästi rajattu, samaten tuonne saleihin, niin sinne ei viedä alkoholia. Samaten noihin saleihin ja näissä, missä nämä pelialueet on rajattu, niin tänne tulee vaan ne pelaajat. Tuolla saleissa on jonkin verran tilaa reunustoilla seurata peliä, mutta ne on selkeästi merkattu nämä alueet sinne. Kellotuksen ihmeellisestä asiasta vielä sen verran, kun tätä nyt tässä on kysytty parinkin otteeseen, niin aloituksen jälkeen, jos siinä on se kellotuspaikalla, niin teillä on 60 sekuntia aikaa tutkiskella ja miettiä pallojärjestystä, sylkiä syliä. Mutta sen aloituksen aikana teillä ei ole käytössä sillä pelaajalla, joka tulee vuoroon, extensionia. Se extension on käytössä sitten vaan muuta. Ja kelloaika on 35 sekuntia. Kenen edessä kummallekin pelaajalle on käytössä extension, jolloin se nousee 60 sekuntia. Myöskin me toivotaan sitten aina kun ne pelit alkaa, niin te olette hoitaneet kaikki asiat jo kuntoon siihen mennessä. Teillä on ne vedet ja kaikki muut mukana, mitä siellä sitten tarvitaan. Kellotus tulee paikalle siinä vaiheessa, kun kisajohto katsoo sen tarpeelliseksi aikataulussa pysymisen vuoksi.
Mikä tarkoittaa sitten myöskin sitä, että jos joku osakkaavio on laahaa perässä, niin kello saattaa olla paikalla ennen pelaajia. Onko tässä vaiheessa jollain jotain kysyttävää kisojen kulusta? Kyllähän sitä on pyykässä. Se, että miten me reagoidaan siihen on erikseen. Elikkä kellotusta ei voi käyttää, me tehdään päätös siitä, kellotaanko vai ei. Onko muuta kysyttävää, ihmeteltävää? Eli omasta puolestani toivon jo tässä vaiheessa hyviä pelejä kaikille säädyille yhtäläisesti. Niin, kuten tiedämme ja kaikki on huomannut varmasti, niin osa peleistä pelataan siellä Keskustan The Clubissa. Sinne on siis shuttlebussit, bussivuorot, aikataulut olette saanut, kun kirjauduitte sisään ja rekisteröidyitte tonne ja maksoitte osmaksut ja muut ja saitte kisapassin. Niin siellä on tosiaan tehty niin, että pöytäkierroksittain lähtee aina bussi aamupäivisin. Ei tarvitse siis jäädä sinne odottelemaan aamuksi, vaikka, jos on vaikka 3. pöytäkierroksella peli. Niin ymmärtää sen, mutta tietysti maininnan arvoinen asia, Oliver Westerlund siellä, niin hän hoitaa sitten kisajohtajuuden siellä The Clubissa kaikkina päivinä, eli torstai, perjantai, lauantai, kun siellä pelataan. Ja avustavina sitten tietysti kilpailijan johtajina on Simo Korpela, Johan Blomqvist täältä Vaasan organisaatiosta, joka sitten on myös vahvasti äärinyt ton aikataulutuksen suhteen. Sitä on pyöritelty ja väännelty ja tehty 20 eri versiota ennen kuin päädyttiin tähän, mikä nähtiin olevan paras mahdollinen tällä pelaajamäärällä. Ja sitten ihan muita käytännön asioita. Eli ihan se kauneushuone ja kuninkaitten huoneita, niin ihan siellä isossa salissa 12 pöydän niin sanottu vaskihuoltosali, niin siellähän on aulassa sekä siinä vähän syvemmällä syvennyksessä aulapuolella on naisten käymälä ja sitten miesten vessa on siellä vähän peremmällä ja täällä aulassahan on kans. Eli ne on ne lähimmät vessat sitten, jossa kun tulee hätä pelin kesken tai ennen peliä nimenomaan. Niin. Ja mitä nyt muuta tämmöisiä käytännön hommia tietysti voidaan suositella Kylpylässä. On vielä huomenna aika edullista käydä 10 per henkilö. Tehdään nyt vähän mainosta talollekin ja vielä sitten oli toiselle puolelle. Mutta lounaat tosiaan, niin ne on 12–16 joka päivä. Toitotetaan nyt se vielä kerta tähänkin. Ja täällä on katettuna lounas ja sitten myös klubiin viedään lounas. Eli siellä on aika lailla sama aikataulu. Ja kisapassia näyttämällä ainoastaan saa sen lounaan. Ihan sama koskee noita bussikyytejä. Baari on auki 1:30 joka ilta. Lauantaina vähän myöhempään, tarpeen mukaan vielä vähän myöhempään. Katsotaan kuinka ne loppujuhlat siinä sitten menee. Jos on aihetta juhliin, se nähdään lähipäivinä. Hyvä kysymys, ei saa. Eli pöydillä ei pelata sen jälkeen kun kisapelit on ohi, poikkeuksena Losers Cup perjantaina. Eli silloin tietysti se on taas oma kisansa. Mutta tämän tilaisuuden jälkeen, niin ne jotka nyt on jo kerennyt vähän reenailla, ottakaa huomioon ne jotka tuli nyt vähän myöhemmin, tuli viimeisellä junalla.
Antakaa heille tilaa. Ja meillä on nyt sitten peliaikaa ja reeniaikaa tonne vaikka nyt 1:30. Että aikaa riittää. Saadaan vähän tuntumaa pöytiin, mutta oliko vielä jotain kysyttävää? Ihan kaikki saa pelata Losers Cupissa ja kannattaa ilmoittautua vielä tänäänkin iltana. Voi aika pientä säkkiä käydä tuolla toimistopöydällä ilmoittaa. Mutta pelaajat siis saa ilmoittautua ja pelata. Joo, tietysti se, että samanaikaisesti pelataan 8 pallon 8 kuppi kummassakin sarjassa. Eli ei pääse osallistumaan. Siellä on lahjoituksina eri kokoisia erinäköisiä lahjakortteja, tavarapalkintoja ja se on ilmainen kaikille. Ei, kaikki on samassa. Pelaajille. Mainittakoon semmonen, että Hartwall on sponsoroinut vähän juotavia meille. Ne tulee tossa ehkä lauantaina käyttöön. Valitettavasti ei alkoholipitoista. Ja Taomi on sitten kans sponsoroinut vähän liituja. Katsotaan nyt, neitä ei ole muuten vielä näkynyt. Pitäisi tulla matkahuollon kautta. Mutta jos ei muuta, niin mä toivotan todellakin kaikki tervetulleeksi vielä kerran. Toivotaan, että tulee huikeat kisat, hienoja kokemuksia, kovia matseja tietysti, mutta ennen kaikkea sitä ilon kautta pelaamista, hauskanpitoa, yhdessäoloa. Me ollaan kaikki yhtä perhettä, noin ihan kermaisesti sanottuna. Tähän päätämme. Kiitos.